helppoa. Sinun on otettava seuraava askel matkallasi. Mahtava voima odottaa sinua. Hei! Oikeutta on pian tarjolla. Kaksi oikeuslautasta. Tiikeritär, otat sä ekstra soosia? Se tulee erilleen. Erilleen. Jos teet vain sen, mihin pystyt, et voi koskaan olla enemmän kuin olet nyt. Mä tykkään musta tällaisena. Sinä et edes tiedä, kuka olet. Poikani on kateissa. Isä! Anna faijalles hali! Millä perusteella te mukaan olette sukua? Kappas tota! Kun katsois paksuun peiliin. Tule kotiin kanssani. Wow. Hei, mä oon Meimei. Sinun tulee oppia uudelleen, mitä on olla panda. Vauhtia! Ajutonta! Noin, nikkä. Ei hätää! Poika parha. Kai on palannut! Kuka? Tuskan herra. Kostol kauhu. Leskentekijä. Ei haju. Okei, mä tunsin Uguayn. Ai, mestari Uguay. Paiti! Sinun tulee pelastaa maailma. En voi pysäyttää häntä. Paitsi jos sinulla on oma armeija. Ette te osaa edes kung fu. Sitten sinä opetat meitä. Hai! Kukaan ei sanonut, että olisi helppoa. Mä teen teistä kung-fu-mestareita. Mun herkikset! Nyyttiosasto menee asemiin tänne. Merkistäni... Nuudeliosasto taas... Tähän paikkaan. Okei, tuon mä jo arvasin. Tämänkö kohtaloon pysäyttää minut? Mitä jos kipataan höpölöpö? Mä hoitelen sun! Höpö! Tässä! Höpölöpö, höp! Tässä! DreamWorks Kung Fu Panda 3. Tää on lentävän sarvikuonon sotisopa! Mitähän tästä tapahtuu? Vedetääs! Mut lirahti just tippa!